Kaikki kuunnelkaa. Jonkun meistä pitää olla koko ajan Zipan läheisyydessä. Joo. Koska sillä on nyt tunti aikaa totutella. Ja sitten alkaa viikkotehtävän suorittaminen. Silloin horisontti täysin väärinpäin. Tuolla on tuolla keittiön pöytä, niin sitten noi on tuolla. Eikö? Täällä. Siis mitenkä päin se on? Se kääntää sen. Joo, tää vie vähän harjoittelua nyt, mutta onneksi tästä on vähän aikaa. Onko vallassa vaan ei? Ei, okei. Mä täytyy rauhassa saada keskittyä. Juu, ei mitään hätää. Siis onko se niin, että kun sulla on jalat lattialla, niin ne on katossa? Joo. Mä oon niin kuin seison katossa nyt. Ja sitten oikein on vasen ja vasen on oikein. Mut näkeekö siinä kuitenkin huonekalut ja kaikki niinku muuten täällä? Joo, siis se näkee kaiken. Musta se on vaan niinku, että lattia on ylhäällä ja oikein on vasen ja vasen on oikein. Älä nyt terote mitään suoraan. Nyt pitää ruveta hiljalleen sitä jo kääntyy sinne vasemmalle, jos haluaa sinne kiertää sen saarekkeen. Hyvä, Zipa. No, nyt menee hyvin. Pystytkö sä hyppää tänne eteenpäin? Ota siitä vähän isompi harppaus. Astu tänne isosti, tuut reunalle vaan, tuu eteenpäin. Joku nostaa mut sen yli. Aha. Miehet täällä takana. Ei vaan se sukat kanssa. Sitten lähdetään sinne laitteen luo. Niin. Kato Sheri vähän sitä tehtäväaluetta, että näetkö sä niitä punaisia? Näetkö niitä pönttöjä ja nauhat? Näen. Hyvä. Mutta onks toi siis hetkinen, tää on samanlainen kuin se on sama. Joo. Se on ihan sama rata. Kierros. Et sä pystyt sen kyllä niinku... Me ei saa neuvoa. Mun on ihan sikolaikia olla hiljaa. Joo, täytyy olla ihan hiljaa koko ajan. No niin, sitten vaan. Joo. Muistat, että sä pystyt aina pysähtyä, kun sä haluat. Ei saa ne... No niin, meidän pitää olla hiljaa. Ei saa puhua. Vähän tänne päin vielä. Just noin. Yes. Sitten kun tuntuu hyvältä. Noin. Okay. Semi. Joo. Sä pystyt siihen. Nyt meidän pitää olla sit hiljaa. Hei, tuleeko joku vielä ottaa kiinni tästä? Saadaanko me vielä ottaa? Hei, tulkaa äkkiä ottaa kiinni. Apua! Hei, ihan oikeesti. Onko tulla ottaa kiinni tästä? Mulla alkoi pyörittää ihan hirveesti. Otetaan uusiksi. Mulla tuli yhtäkkiä hirveä tommonen huippaus. Noniin. Rauhassa. Ei kasvaa sattunut. Onks sä kunnossa? Sattuko? Ei. Älkää kattuko. Hei, sä oot tänään tosi. Joo. Tänne päin vaan. Oi vitjaa! Ei hitto! Ei helvetti! Ei mua edes pitänyt valita tähän. Ei vitsi, mua edes pitänyt valita tähän. Kun sä lähit. Oi ei! Sen enempää mennä. Ei, koska Ei vitsi, tää on ihan tosi paljon. Se on niin vaikea. Mua otti päähän, kun te nauroitte jo valmiiksi. Miksi te nauroitte? eihän naurettu. Oikein, te nauroitte ihan sikana koko ajan. Mulle tuli hirveät paineet siitä. Ei naurettu. Te nauroitte ihan sikana. Vitsi. Ei naurettu. Mulle tuli hirveät paineet. Oh. Ihan miten se Mä olisin niin halunnut yrittää. Huhhuh. Siis en mä ois mokannut noin paljon. Ai, tuu. Harmittaa ihan sikana. Jos mä en saanut ihan rauhassa yrittää. Sitten paitsi Sä teit niin noin parhaas. nauro koko ajan. Piti itsestään selvänä, että se menee niin
ja Sä teit niin parhaas. En tehnyt. Mä keskityin liikaa taustaääniin. Mä en oikeesti keskittynyt siihen rataan ollenkaan. Ei helvetti. Teipähän ihan vaan kostoksi, kun laitoitte mut taas häältä. Sitä paitsi sä ainakin menit vauhdilla. Siinä oli ainakin tyyliä. Tää on ihanan, kiitos kaikki.